Nyt kun toi raakaöljyn hinta on pudonnut vissiin jo alle $100 toi tynnyri, niin bensahintakin on ruvennut meneen tässä alas. Kello on 15:15, just otin tuossa kympillä kääsyä, tai $10.02 se pyöristetään kymppiin, niin siinä taas voitettiin 2 senttiä. Ja mulla on noita Esso-pointteja, mulla on nyt 1835. Sillä saisi jotain, en tiedä, sillä saa kaiken näköistä ostettua jo. Ei paljon, mutta siinä 10-20 välillä mä luulen. Joo, se on mennyt muutama sentin, se on pudonnut nyt tossa missä se oli. Et ehkä se nyt putoo enempi, mitä enempi se öljyhinta menee alas. Niin. Ja sitten tuossa samalla otin tämmösen siitä, kun näähän on 4 taalaa, näitä tämmöset, että saa loppuelämäksi, jos voittaa, niin saa 1000 taalaa viikko tai ties sit mitä se summa on, jos sen ottaa käteisellä, mut mä oon näitä aina silloin tällöin ostellut tuossa joskus muutamia, niin ei niistä kyllä ole ikinä mitään tullut. Ja nyt siellä on tuommoinen 10 × 100 000. Mun kamera muuten kohdistaa noihin naamoihin, tässä mä näen noin 4 tulee tuohon. Se löytää aina ihmisten kasvot, et ei sillä vissiin video on niin hirveästi on merkitystä, tai kai sillä on, että se kohdistaa siihen. Joo, mennään raaputtaan tää ja kattoon, että taas ei tuu mitään, mutta eihän sille mitään voi. Se on satanut nyt ties kuinka monta päivää ja tänään oli vissi ensimmäinen päivä, kun ei satanut ainakaan. Tiedä, onko yöllä satanut, täällä on vähän vielä märkää näkyy olevan, mutta ei ole nyt ainakaan päiväsaikaa satanut. Ja joku 8 astetta, mitä täällä on 9 astetta ja aamulla ei ollut vissiin kuin muutama asteet. Aika on ollut viileitä tämmöstä. Mutta ei kyllä mitään lämpöä, ei vielä taloon pistetä päälle ennen kuin. Sitten vasta kun menee paljon pakkasen puolelle. Ei tarvita. Se on mukava vaan, kun ei tarvitse tuota airconditionia käyttää. Et tää on ihan tämmönen mukava. Katsotaas nyt sitten, jos täältä mitään tulee. Mulla on tämmönen 50 pennin kolikko tässä vuodelta 1974. Se on just vuotta ennen kuin me muutettiin Kanadaan. Suomen tasavalta. Mites nämä meni, että mistä nämä piti aloittaa? Piti olla aina 3 samaa. Mä en tiedä kuinka nämä näkyy tässä kamerassa, mutta 50 ja 50, siinä on heti hyvä alku. 250. Onks näissä 3 vai mitä näissä on? Siinä on 1 life. Toinen life. Näinhän ne monasti menee, että niitä on aina 2 sitten. Sitten se viimeinen aina puuttuu sieltä, ettei ole. Siinä on mitä tuossa on 100 000. Ja 20. 6. No, siinä ei tullut mitään. Ei tullut mitään edes pientä. Mä en tiedä miksi mä näitä ostan, kun mulla ei ole koskaan ollut näissä mitään onnea. Ja näitä on vaikka miljoonia erilaisia. Et nyt sattuu olemaan just parintaalan kolikkoa. Et eikä siinä ole mitään. Ei ole edes 4 taalaa, että saa rahat takas. Ei mitään. Sitten tossa on tuo isompi ruutu tämmönen. Siitä tuli 6. Life 12. 5, mitä toi on? 500 vai 5000? 500. 4. Onks toi 100 000? 50. No sinne meni. No ois siinä nyt 200 000. Et sekin kelpaisi ihan taskurahaksi. 10 000. 4. 20. Onks tää vähän tylsä tää raha? Tää ei oikein raapi. Suomen tasavalta on vähän tylsä raha tehnyt. Ja sit se on kulunut. Joo, ei oo. Se 200 000 ja 10 000. No, on tässä vielä mahdollisuus. 2 näitä vai 3. Jos ei se nyt ole jo tullut, niin ei se sit varmaan enää tule. No, siinä ei ollut mitään. Taas kerran meni. Kannattaisi ehkä ostaa noita normaaleita lottotikettejä. Ei niistäkään kyllä helposti mitään
voita. Toiset on pelannut niitä elinikänsä eikä koskaan voittanut. Joo, ei ole mitään. Täytyy sitten vielä tarkistaa, että jos mä oon mistannut, mutta en mä usko. Katsotaas mikä mun symboli on tässä. Auto. Nyt jos tuolla olisi yksi auto, niin mä voisin jotain voittaa. Nyt ei varmaan ole. Ei ole. Ei ole yhtään kaaraa täällä. Ei sit senttiäkään tullut. Hyvin meni. Tämmöset tiketit saa 10 pistettä ja papukaija merkin, kun ei näillä mitään koskaan voita. No ei siinä ole mitään. Joo, tossa olisi ollut. Life olisi voinut tosta tulla, tai toi 100 000, niin se olisi ollut hyvä. Ei siinä ole kuin 10 000. Ei tullut mitään. No, se oli sen mittainen se, ja nyt mä rupean ottaan tuossa kahvia. Kävin tässä vähän poimiin näitä omenoitakin sitten tämmöisen pussillisen tuolla, ja siinä on pullapitko. Siitä on jo pari palaa otettu. Kahvia, toi kahvinkeitinkin kannattaisi kohta pestä. Turun sinappi rupeaa olemaan kriittisessä tilanteessa. Täältä ei varmaan sieltä vielä vähän voi saada, kun tuosta kaikki puristaa. Et yhden makkaran päälle. Joo, puolalaista hyvää sinappia. Joo, otetaan siitä pullaa ja kahvia. Ja kai mulla on kuppikin täällä jossain, en tiedä missä se on. Sitten vähän omenaa. Kyllä se siitä lähtee.